Tervetuloa Messiin. Mun nimi on Panu Autio. Mä oon Linda Ruutu. Tää on jalkapalloa jokaiselle. Keskustelu futiksesta, sen laajassa merkityksessä ja yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Me halutaan haastaa porukkaa pohti futista ehkä vähän laajempana ilmiönä. Halutaan tökkiä, halutaan herättää ehkä uusia ajatuksia. Ymmärrystä siitä, miten, miten laaja ilmiö oikeastaan jalkapallo on. Just näin ja nämä eri jaksojen teemat tarjoavat meille loistavan mahdollisuuden siihen, että päästään pureutumaan johonkin teemaan syvällisemmin. Tervetuloa jalkapalloa jokaiselle podcastin pariin. Tänään meillä on teemana Jalkapallo kuuluu tytöille. Mun nimi on Linda Ruutu. Mä pelaan hoikoon naisten liigajoukkoessa. Sen lisäksi toimin jalkapallon pelaajyhdistyksen ja on myös punainen hankkeen projektipäällikkö. Meillä on vieraana tänään Roosa ja Markus Paananen saatte itse esitellä ittenne lyhyesti. Eli moikka vaan, mä oon Roosa Arjo, pelaan Tikkurilan palloseuran naisissa. Siirryn kohta ö, UDG Teneriffelle Espanjan liigaan. Ja vastikään olin myös Nigerian maajoukkueen mukana ensimmäistä kertaa. Jes, mahtavaa ja onnittelut sopparista ja myös maajoukkuekutsusta. Kiitos paljon. Jes, ja äänestä voi päätellä, että nyt vaihtui Markus puhumaan. Ja tota, on palloliiton urheilutoiminnan nuoruusvaiheen kehityspäällikkö, se lukee, lukee lapulla, että se menee oikein. Mm. Ja, tota, ää, sitä ennen, ennen tota, aloitin siinä ensimmäinen kuudetta, sitä ennen läntisen alueen, valmentajana tytöissä ja käynnistelmässä akatemiatoimintaa tuolla, tai kehittämässä sitä Tampereella. Sitten olin Ilveksessä 15 vuotta, niin tuo seuratyö on, on tuttua mokkapaloista, niin sit siihen, että olin poikien ja tyttöjen valmennuspäällikkönä 5-6 vuotta loppuvaiheessa, sellaisella taustalla. Mm. Joo, siinä on hyvää kokemusta kertonut ja onnittelut myös sulle uudesta pestistä. Joo, kiitos. Nyt vietetään vuotta 50 vuotta on takana naisten pääsarjan jalkapalloa. Ja vaikka se on itseensä arvona tärkeää, niin se on myös tärkeää siltä kannalta, että pelaajat on esikuvia nuoremmille. Ja ennen kuin mennään tarkemmin liikatason futikseen puhumiseen, niin käydään läpi molemmilta muistoja vähän aikaisemmilta ajoilta, vaikka juniorivuosilta. Joo, sä voit aloittaa. <laughs> Joo, mä voin sillä aloittaa, että, että kun tää on jalkapallo nyt kaikille ja tytöille, niin tosi pitkään valmensin tyttöjä, erityisesti sellaisia 12-16-vuotiaita ja sain olla tuossa c lopputurnauksessa, eli, eli tota Laura Kalmari-turnauksessa, niin onkohan mä ollut viisi kertaa siellä, niin ne on ylivoisesti parhaita muistoja, että nyt kun me eletään tällaista miesten em huumaa ja ensi kesänä naisten em huumaa, niin, niin tota, Suomenkin osalta, niin, niin, niille pelaajille, ketä valmensi myös itselle, niin ne oli vähän kuin MM-kisat. kun se on turnaus, sulla on alkulohko, sulla menee kaksi jatkoa ja sitten on pudotuspelit ja, ja tota, niin, niin, se, ja sitten siihen valmistauduttiin vähän kuin öö, leirillä siellä pidettiin, pidettiin sitten harjoituksia etukäteen niin kun, ja valmistauduttiin siihen turnaukseen vähän enemmän silleen, niin kun, ihan tarkoituksellakin, että luotiin sellainen fiilis siitä, siitä tapahtumasta. Ja sitten se, että miten ne pelaat ostaa sen kilpailun siellä niin sellaisena positiivisena, turvallisena kokemuksena pistää ihan kaiken likoon ja sitten se sijoitus on sit välillä parempi ja sit välillä huonompi, mutta sille ei ole merkitystä, vaan se muisto, mikä siitä koko happeningistä joka vuosi sitten niin tuli, niin se on ihan ylivoimaisesti paras, paras mm -hmm. muisto. Joo, mäkin muistan ihan nappula niin nappulavuosilta ja Junnu-vuosilta, niin turnaukset oli kyllä parhaita. että Treenit on kivoja, mutta se on kiva pelata ja varsinkin turnausmuodossa, koska silloin saman päivän aikana voi olla useampia pelejä, niin se on tosi hauskaa. En muista, että olisi mitenkään hirveän hyvin mennyt niissä turnauksissa, mutta se ei ota pois siitä, että se oli hauskaa. Ja sitten toinen oli kiva, kun treeneissä oppi jotain uutta. Eli se se siinä tulee aina onnistumisen fiilis, kun oppii jonkun, sanotaan harhautuksen tai jotain muuta sellaista, niin sellainen kannustus ja, niin se, ja myös se kilpailu, mä rakastan kilpailla, niin se on kyllä tosi kiva, mitä muistuu mieleen nuoruudesta. Ja mä tunnistan myös tuon onnistumisen tunteen ja kehittymisen tunteet jotenkin vielä lapsena, se on niin nopeeta joissain tilanteissa. Mä muistan ihan, ei, ei varmaan jotain ekoja harhoituksia, mitä on treenannut, ja se alkuun tuntui ihan mahdottomalta, se jotenkin se koordinaatio, että liikuttaa palloa yhteen suuntaan, ja sitten se meneekin toiseen. Mm. Mutta sitten kun sitä tahkosi jonkun aikaa, niin sit se onnistukin, ja, ja, jotenkin se, että sen voivallus siinä vaiheessa, että kun harjoittelee jotain, niin siinä voi kehittyä. Ja, ja just myös samaa mieltä pelaamisesta, että just jotkut stadicapit ja hesakapit oli pienenä ihan, ihan, parasta, että kun sai vaan pelata pitkät päivät ja. Ja tota, jotenkin se ilo, sit pelaamiset myös se kilpailu ja kaikki tunteet, mitä sitten liittyy myös siihen, että jos sitten tippuikin jossain pudotuspelissä, niin sitten se oli niinku maailmanloppu siinä hetkessä. Joo, kyllä tuli pari <laughs> kyyneltä tilautettua. <laughs> sitten jos mennään tuohon niin junioripuoleen enemmän, miltä Markus sun mielestä tilanne näyttää tällä hetkellä Suomessa tyttöjen futiksen osalta? No lähtökohtaisesti on hyviä asioita paljon ja sitten on tietysti tarvetta kehittyä ehdottomasti. Se on ihan selvä asia ja se johtuu siitä, että kansainvälinen jalkapallo ja, ja jalkapallo myös naisten ja tyttöjen lajina niin menee niin kovaa vauhtia eteenpäin, että meidän täytyy pysyä siinä kehittymisen tahdissa, mikä tapahtuu muualla ja parhaimmillaan tietysti mennä nopeammin kuin joku, mutta, mutta vähintäänkin pysyä siinä samassa tahdissa, että tämä nykyinen asema, mikä on, niin säilyy. Et sinällään niin kuin, niin kuin lähtökohtaisesti just näin, että, että on hyviä, hyviä asioita, esimerkiksi nyt vaikka tämä Playmakers-hanke, niin 38 seuraa, siellä on satoja, tuhansia uusia pelaajia, mutta siis yksittäisillä paikkakunnilla satoja uusia tyttöjä, ja tämä lähtee kuitenkin siitä kokonaispelaajamäärästä myöskin tämä homma, että kaikilla on mahdollisuus pelata paikkakunnasta riippumatta, ja, ja tota, niin se on mahtavaa. Ja sinne on lähtenyt ihan uusia seuroja mukaan myöskin, joilla ei ole ollut tyttöjen toimintaa aikaisemmin. Et se on esimerkiksi on tosi iso tämän vuoden plussa mun mielestä. Mm. Mun mielestä tota, tytöillä, jos mietti vertaa poikien ja tyttöjen niin sitä pela- ja kehitystä nuoruudessa, niin pojissa on ehkä enemmän joukkueita, enemmän pelaajia ja muuta, niin siellä pojilla on helpompi löytää se oma tasonsa. Ja on tosi paljon kilpailullisia joukkueita, niin se, tytöissä se voi olla enemmän vähän silleen, että joko, harraste tyyppistä tai sitten kilpailullista. Ja sitten se kilpailullinenkaan ei ole niin kilpailullista välttämättä, että tytöt sitten, jos ne lähtee ulkomaille, niin ne lähtee sitten lukion jälkeen aikaisintaan useimmiten. Mutta sitten pojilla, jos on joku ihan huippuyksilö, niin sitten voi mennä ulkomaille jo sitä ennen. Sellainen no, ajatus tuli mieleen. Se oli, Rosal, hyvät nostot. Ja toki on mielenkiintoista nähdä, että käykö tässä, tämän niin naisten ja tyttöjen laina jalkapallon kehittymisessä, niin tämä sama ilmiö, että lähteekö jossain vaiheessa suomalaiset lahjakkaat tytöt myöskin aikaisemmin. Et me ei tiedetä vielä. Se on iso mahdollisuus, että jos se menee siihen suuntaan. Mutta jos ottaa tuon toisen näkökulma, joka on ajankohtaisempi, kun toi on, toi on mahdollisesti tulos lähivuosina, mutta, mutta ajankohtaisempi niin on tämä, että, että kaikilla tytöillä olisi mahdollisuus pelata ja pelata vielä sillä tavalla kuin he haluavat. Ja tietysti jos puhutaan pienistä lapsista, niin niin mun mielestä on jalkapalloa ja ei ole harrastajalkapalloa ja kilpajalkapalloa, vaan vaan jalkapalloa ja sitten toiset mm. pelaa sitä enemmän ja toiset pikkasen vähemmän, mutta mut lähtökohtaisesti se on samaa ja sitten tietysti kun tullaan murrosikään, niin motivaatiot voi, voi sitten vähän erota, että joku haluaa enemmän kuin joku toinen ja se on totta kai ihan ok. Mm. Niin on itse tosi innoissaan, että, että pelämäärät nousee tuolla ihan pienissä lapsissa, niin oikeastaan tässä mun työssä alkaa sellainen, tai alkoi sellainen projektin Projekti, että rakennetaan sellaista toimintamallia, missä olisi tarkoitus tukea seuroja koko Suomessa siinä, että just noin Roosan mainitsemat asiat niin paranisi. Eli tässä on kuitenkin nykytilaa kartotettu, niin meillä on sellaisia rakenteellisia haasteita, että meillä on esimerkiksi valmentajien koulutustasot tyttöjen puolella keskimäärin alhaisemmat tai, tai just tällaisten kilpailullisten ryhmien perustaminen on alhaisempaa kuin pojissa. Ja, sit siellä on, ja kansainväliset kontaktit on vähäisempiä tytöissä kuin pojissa, niin, niin, tavallaan ei ole tarkoitus vertailla, vaan tarkoitus on se, että, että rakennetaan toimintamalli, missä, missä, yhdessä seurat ja palloliitto niin koittaa tavallaan kehittää sitä toimintaa, että se oli, että me saataisiin niitä tiettyjä mittareita paremmaksi tässä kahden tai neljän vuoden aikana. Mm. Joo, just näin. Ja just tavallaan sen niin kuin rakenteellisen työn tekeminen siihen, että sit se pelaajapolku on mahdollisimman hyvä, niin on äärimmäisen tärkeää. Ja just se, että ehkä sitä historiaa ei ole kovin pitkältä, että sitä oltaisiin tehty myös naisten ja tyttöjen puolella niin kuin pitkäjänteisesti ja, ja määrätietysti kehitetty toimintaa. Ja niin on alettu tekemään seuroissa ja, ja liitossa nyt sanotaan niin kuin viimeisten vuosien aikana. Ja siitä on jo näkyvissä jotain hedelmiä ja sit ainakin mun luotto on kova siihen, että kun sitä jaksetaan tehdä ja, ja tota, tehdä pitkään työtä ja tehdä niitä valintoja, mitkä, mitä se vaatii, että, että pelaajapolut kehittyy, niin se myös kantaa hedelmää sitten. Joo, ja mm. tästä, miten nyt rakennetaan, niin on itse tykännyt, tykännyt palloliitosta kuitenkin suht lyhyen aikaa, aikaa töissä, niin tykännyt, että siellä tehdään tosi paljon yhdessä suunnittelua just yli, yli niin sektorin rajojen ja, ja poikien ja tyttöjen toimijat ristiin ja tietysti on henkilöitä, joilla on vastuulla molempia, molempia niin se on ollut tosi kiva. Ja totta kai sitten, kun on pelaajamääriseroja tai tietyissä asioissa on eroja, niin sitten loppuvaiheessa niitä vähän hiotaan niin vähän erityyppisiksi, tietysti tarvittaessa, mutta se, se lähtökohta on niin sama molemmissa ja se on tosi, tosi terve ja hyvä asenne ja on, on niin ihan Super innostunut tästä uudistuksesta ennen alue- ja toimintaa, jotka on rakennettu tuossa aikaisemmin ja siellä on tullut hyviä tuloksia vaikka tyttöjen maajoukkueella ja toki nyt myöskin, niin, niin, tota, niin, sitten sitä ennen on ollut tätä Helmarit-toimintaa, niin nyt sinne on tällaista kehitetään tai rakennetaan tällaista Helmaripolkua ja siellä tällaista Helmariliikaa, missä yhdistyy just nämä kilpailulliset pelit, turnausmuoto, missä voi ihan mistä tahansa Suomesta päätyä päätyy vuoden lopuksi kansainväliseen turnaukseen joko joukkueena tai yksittäisenä pelaajana, ja sitten sinne yhdistetään myöskin valmentajakoulutus ja, ja erotuomarikoulutukset ja, mm. ja tämän tyyppiset asiat niin samaan alustaan. Ni, niin se on, mä pidän, että se, se, se on niin erityyppinen ratkaisu kuin, kuin mitä kansainvälisesti näkee. Ja jos me mietitään Suomeen, niin meidän pitää tehdä jotain asioita eri tavalla ja paremmin, koska muilla on enemmän pelaajia tai rahaa, niin meidän pitää tehdä jotain eri tavalla jotta me löydetään joku kilpailuvaltti. Ja mun mielestä tämä on yksi sellainen mahdollisuus siihen asiaan. Kuulostaa mielenkiintoiselta projektilta. Joo, mulla tuli heti se olo, että mä haluaisin mennä seuraan, että mä pääsen valmentaa siihen konseptiin. Ja sul tuli varmaan, että sä haluaisit mennä pelaamaan siihen. Mutta sä oot yliikäinen nyt siihen. Valitettavasti. Mutta sä tulla vierailemaan sitten johonkin tapahtumaan Joo. Niin esikuvana sitten, <tetypäät. s Russell> koska ne on tosi tärkeitä ne esikuvat. Joo, mutta toi kuulostaa tosi hyvältä uudistukselta kyllä. Niin kuin Suomen sisäiset tsemppärit junnuille, junnujoukkoille. Hyvä. Sitten jos mennään enemmän niin pelaajan näkökulmaan ja mitä se vaatii arjen tasolla, että voi pelata huipputasolla, niin Roosa, haluatko vähän avata sun uraa sekä silleen, että mikä on tuonut sut tähän pisteeseen, mutta myös ehkä sitä, millainen se kansallisen liigan pelaajan arki on? Joo. No, se vaatii ainakin tämän ikäisenä vähän kikkailua, että tota, meidänkin on paljon lukioikäisiä ja silloin kun itse olin lukioikäinen, niin se oli vähän ehkä helpompaa sillä tavalla, että asu kotona ja ei ollut niin kuin laskuja samalla tavalla ja sitten, mutta kyllä töissä piti käydä, että tota, valtaosa kansallisen liigan pelaajista ei ole kuitenkaan ammattilaisia, niin sitten siinä pitää jotenkin saada sellainen, niin kuin saada, varmistaa toimeentulo, ja si siinä tota, joissain seuroissa sujuu paremmin, joilla yksilöillä sujuu paremmin, että löytää sellaisen työn, mikä sallii sen ammattimaisen urheilun, eikä syö siitä. Mutta tota, kyllä mulla itselläkin on siinä ollut aika paljon kikkailua, että tota, vähän eri juttuja on kokeillut. Ja siitä tulee sitten sellaista hektisyyttä ja kiirettä ja ehkä väsymystä elämää, joka sitten syö myös futikselta. Joo, toi on yksi yksi haaste tai isoimmista haasteista, minkä mä näen itse niin ja ehkä sitten kokonaisuudessaan niin kuin naisten jalkapallon osalta Suomessa, että miten sitä liikan taso saisi vielä nostettua ja iso osa on just se pelaajan arjen mahdollistamisen sellaiseksi, että se niin kuin huippulaatuinen harjoittelu olisi mahdollista ja siinä, jos ollaan tilanteessa, että pelaaja joutuu vaikka tekemään kokopäiväisesti tai edes osa-aikaisesti töitä, niin se on väkisin pois siitä harjoittelun joko määrästä tai, tai laadusta. Hmm. Että se, tota, mitä mulla itsellä on tilanne, että on, on, työ, se on suht joustava, niin kuin, että pystyy rakentamaan omat päivät. Ja, ja siinä mielessä se on, niin kuin, jos töitä miettii, niin, niin, yksi varmaan parhaimmista päistä, mitä, hmm. mitä voi olla. Mutta silti kyllä niin kuin, on sellaisia päiviä, että jos on ollut vaikka paljon palavereita tai jotain, ja sitten treeneissä pitäisi olla vielä sellaisessa mielentilassa, että pystyisi vielä kognitiivisesti oppimaan jotain, niin kyllä siinä ollaan, vedetään aika, aika viimeisiä, ja totta kai sitten moni pelaaja on vaikka jossain iltapäiväkerhossa tai muussa, niin kuin missä ollaan jaloilla ja, mm -hmm. ja niin kuin mikä on fyysisesti kuormittavaa, niin, niin se on tietysti niin itsestäänselvyys, että siinä vaiheessa joku sit kärsii, kärsii kyllä. Mm. tohon Tuohon hyvin, hyvin ostoja Roosalta ja kun tuossa tota, kilpailu tavallaan kovenee myöskin, myöskin niin kuin Suomen sisällä ja kansainvälisesti toki myöskin, niin Niitä etuja eri organisaatiot on muun muassa tässä, että pelaajan arke on kehitetty niin kuin paljon viimeisten vuosien aikana siinä, että valmennustiimit on esimerkiksi isompia tai, ja, ja ne on niin kuin kuitenkin kehittynyt niiden valmentajien koulutus ja omasta mielestä tasokin ja, mm. ja sitä kautta. Te, te osaatte paremmin varmasti kertoa, miltä se pelaajana on tuntunut, että onko se harjoittelu nyt parempaa kuin joskus aikaisemmin, että silleen on parantunut ja varmasti joitakin muitakin juttuja parannettu, mutta kyllähän tuolla seuraavat... Niin kuin ja jotkut on löytänyt nyt jo siihen keinoin, mutta seuraavat kilpailutekijät niille organisaatioille on se, että, että se pelaajanpolku polku on Suomessa niin on hyvä kansainvälisestäkin näkökulmasta, monesta näkökulmasta siihen asti, kunnes sä valmistut lukiosta tai toisen asteen oppilaitoksesta. Ja mm -hmm. sen jälkeen tulee tämä kikkailuhaaste, niin kuin Roosa hyvin kuvailu, niin mm -hmm. kuvaili, niin, niin tota, se on sellainen, mihin tarvii löytää ratkaisuja. Varmasti joillekin se voi olla se se, että et sit sen jälkeen olisi jo valmis siirtymään ammattilaissarjaan. Mm. Tai jos olisi niin hyvä, että sais jonkinlaisen ammattilaissopimuksen suomalaiseen joukkueeseen. Mutta me tiedetään, että se on kuitenkin tosi pieni osa pelaajista. niin Sitten sit totta kai mielestäni ne on hyviä askelia, että on löydetty, löydetty vaikka organisaation sisältä näitä osa aikatöitä mikä on just näiden eri sektoreiden yhdistämistä. Et se mm. ei ole optimi, mutta se, se voi olla parempi parempi kuin se, että se menee ihan toiseen organisaation töihin, missä sitä joustavuutta ei vaikka sen pelaamisen suhteen tuu. Tää on se, ja sitten Mihin ni, miten niinku tehdä vielä paremmin niinku korkeakouluasteen kanssa yhteistyötä niinku opiskelupaikkojen paikkojen kanssa. Mm. Et sit se opiskelu on kuitenkin sellainen suht helppo tai helpompi kuin työnteko ehkä kuitenkin yhdistää pelaamiseen. Mm. Tämä tulee olemaan, että jos joku organisaatio tämän pystyy rakentamaan hyvin, niin suhteessa resursseihin, niin silloin on iso mahdollisuus menestyä paremmin tuossa sarjassa. Ja siitä puhutaan paljon, mutta sellaisia, niin kuin, että se olisi viety ihan loppuun, niin ei vielä, vielä ole, mutta hyviä startteja siinä on. Mut miltä se teistä on tuntunut se harjoittelu, kun ulkopuolelta se näyttää, että ne valmennustiimit on, on kehittynyt tosi paljon ja se harjoittelun laatu on, on niin parempaa ja ne viikkorytmit on parempia niin harjoittelun näkökulmasta? Kyllä mun kokemus on ainakin se, että kyllä siinä on otettu tosi isoja että Jos mennään joitakin vuosia taaksepäin, reilu viisi vuotta, vai, niin siinä, että mitä me tehtiin treeneissä ja miten se siirtyi kentälle, niin ei siinä välttämättä ollut semmoista samanlaista järjestelmällisyyttä kuin mitä on nykyään. Ja just se sekä se treenien sisältö että sitten semmoinen rytmittäminen siihen viikkorytmiin ja koko, koko tavallaan kausisuunnitteluun, niin siinä on tapahtunut kyllä isoja muutoksia. Mm -hmm. Ja sitten ehkä aiemmin oli sillä tavalla, että oli yksi päävalmentaja ja yksi apuvalmentaja ja sitten ne tekee kaikki, ehkä ne osaa jotain jostain jutuista tai sitten jotain fysiikkaohjelmaa tai jotain sellaista, mutta niin kuin siinä on aika paljon töitä kahdelle ihmiselle hoitaa. Et nyt on sitten useampi valmentaja ja sitten on ehkä, ehkä kenties fyssari, ehkä fysiikkavalmentaja tai jotain sellaista, niin se kyllä kehittää selkeästi sitä treeniä. Joo, treeniä. ja vielä se, että ne kaksi valmentajaa oli niin kuin jossain muissa töissä ja sitten teki tavallaan Niinpä. sen ulkopuolella. Noi kaikki. Ja kuitenkin niin vaatimustaso kuitenkin oli silloinkin sen verran kovaa, että kyllä se aika, aika, pitkiä päiviä saisit vetää, jos oli ensin kahdeksan tuntia jossain toimistostöissä, ja sitten tuli vetää treenejä ja yritti suunnitellakin niitä jossain välissä. Ja se, se yhtälö myös on, on, aika mahdoton. Ja Onneksi se on sit muuttunut kyllä huomattavasti. Mutta se on kiva kuulla, että kun välillä on tuollaisessa norsulluutornissa, niin että sitten kuitenkin se kokemus sieltä niin täsmää sitten niinku kentän, kentän, kokemuksen kanssa. Mutta mun mielestä toi, Tavallaan niihin valmennustiimeihin ja staffeihin satsaaminen oli sellainen, niin kuin, tavallaan sellainen ilmiö jokunen vuosi sitten ja osa oli siinä etulinjassa, osa oli, tota, sit, niin kuin, reagoi siihen riittävän nopeasti ja jotkut ei reagoinut. Ja se selkeästi näkyi sitten, että miten niille joukkueille ja, ja seuroille sitten kävi tässä niin aikuisten tasolla. Mm. Ja nyt se on niin kuin, vähän niin kansallisliikastandardi, että jos sulle ei ole laadukasta valmennustiimiä, mm. niin todennäköisesti sulla on tosi vaikea pysyä siinä siinä sarjassa tällä hetkellä. Se on muuttunut, muuttunut sille tasolle. Ja mä uskon, että näyttää siltä, että miten tämä pelaajien arki pystytään ratkaiseen ratkaisemaan niin toisen asteen koulutuksen jälkeen on se seuraava. Mm. trendi. Eli, eli nyt siihen kannattaa niinku tarttua, jos haluaa tuossa sarjassa pärjätä viiden vuoden päästä. Mm. Koska ne, jotka tekee sen, niin ne pärjää väistämättä, koska sitten te tiedätte sen vielä paremmin kuin minä, kuinka paljon se tuo lisää energiaa siihen kehittymiseen, jos, jos sä saat joko osa-aikaratkaisuja, opiskeluratkaisuja tai ammattilaisratkaisuja. Mm. Ja ne, jotka ei tartu sen, niin niiden on vaikea pysyä tuossa kilpailussa mukana. Mun mielestä toi on hyvä nosto, minkä sanoit toisen asteen koulutuksen jälkeen. Koska mulla oli sellainen kokemus silloin, kun mä valmistuin lukiosta, niin mä sain vähän vaihtelevasti peliaikaa, mutta ei kuitenkaan, tai sillä tavalla kuitenkin, että ei ollut mitään asiaa ulkomaille ammattilaiseksi. Ja silloin mä sitten aloitin opiskelun, ja se oli aika rankkaa kuitenkin yhdistää se opiskelu ja treenit, mutta niin sitä fudista rakastaa, niin sitä tekee. Ja sitten, kun mä päädyin menemään Jenkkeihin sen jälkeen, niin siellä kun sä opiskelet ja pelaat foodista yliopistossa, niin siellä on todella ammattimaiset puitteet. Et siellä on kaikki taustat, siellä on hoito, henkilökunta, siellä on kentät, salit ja kaikki on kampuksella ähm, ihan kävelymatkan tai jonkun pienen automatkan päässä, niin se helpottaa ihan selkeästi sitä pelaajan arkea. Ja mä itekin koin, että vaikka jenkeessä se pelillinen taso ei ollut niin hyvä, mutta sen takia, että sitä pysty tekemään ammattimaisesti ja treenaamaan vaikka kaksi kertaa päivässä, niin se huomattavasti auttoi mun kehitystä itse. Ja, no sit, kun nyt on palannut takaisin Suomeen, niin siinä on ollut sellaista kikkailua sen kanssa, että niinku löytyisi sellainen työ, mitä pystyisi tekemään tarpeeksi vähän, että pystyy treenaamaan ehkä mielellään kaksi kertaa päivässä, mutta sitten siitä saisi tarpeeksi rahaa kuitenkin. Ja sellaisia niin firmoissa ei ole välttämättä sellaisia töitä, että siinä olisi kiva, jos seurat ja muut organisaatiot auttais urheilijoita löytämään niitä ratkaisuja. Miten sä oot rakentanut sun arjen nyt, sanotaan vaikka viimeisen vuoden kahden aikana? Öö, no, mulla on tosi paljon muuttunut se arki, että öö, vuosi sitten mä olin vielä ihan palkkatöissä ja se oli no siis oli etätöitä, kun tuli korona, niin tota, sellaista toimistotyötä. Ja sitten kun mulla tuli loukkaantuminen, niin sitten mä tajusin, että en mä pysty niin istuun kuusi tuntia päivässä koneella, että niinku se ei vaan sovi mun arkeen. Niin sitten mä muutin, mä olin hetken valmentajana, se oli tosi kiva, mutta sitten se työ loppui. Sitten olin hetken työttömänä, sitten mä menin tonne K-kauppaan keräilijäksi – ja se oli ihan, mutta se alkoi kuudelta aamulla, niin sitten se söi mun yöunia. Ja siitä tuli sellaista väsimystä, mutta ainakin ehti treeneihin sitten iltapäivällä. Ja sitten mä päätin, että okei, okay, että mä perustan yrityksen, että se on ainut keino, miten mä saan itse määrätä niitä ö, työtunteja. Ja sitten mä hain yritykselle myös starttirahaa, niin se auttaa siinä arjessa. Et nyt mä oon ollut yrittäjänä mutta on sekin ollut kyllä haastavaa, siinä on tosi paljon töitä ja ei niitä asiakkaita välttämättä ole automaattisesti, niin siihenkin pitää, sen eteen pitää tehdä töitä. Mutta siis tämä on ollut ehkä, mulla on kuitenkin ollut tavoitteena koko aika että tämä kausi on mun läpimurtokausi, niin sitten pitää uhrata jostain, että pystyy menestymään siinä Fudiksessa. Tuo on mm. mahtava, mahtava asenne, mikä Roosal ja tosi moni pelaaja, joka. Niin rakastaa jalkapalloa, niin sit valitsee toimii just noin ja se on tosi ihaltavaa ja kunnioitettavaa. Ja samalla, kun kysyit minulta hetki sitten, että mitä pitäisi parantaa, niin tuossa Roosa kertoi nyt, <laughs> kertoi nyt, aika selkeän, selkeän kohdan. Ja, ja sitten se on tosiaan sille joukkueelle ja seuralle, jos se pystyy ratkoon tota yhdessä niiden pelaajien kanssa, niin se on, se on selkeä. ehkä, ehkä selkeimmin nähtävissä oleva kehittymisvaltti nyt sen seuran ja joukkueen menestymiseen, jos tuossa pystyy nyt löytämään ratkaisuja. Ja, ja seurat niitä etsii, mutta sellaista niin ko, tosi toimivaa mallia ei ehkä, ehkä niin ko, vielä ole, tai sellaista niin ko, valmista mallia tavallaan. Mm -hmm. Sitten puhuttiin tuossa vähän aikaa sitten siitä seuran sisäisestä, seuran sisäisestä niin ko, synergioista ja yhdessä tekemisestä, että sit osaamista siirtyy ja, ja tietoa siirtyy ja, ja pystytään tekemään tehokkaammin kuin voi olla, että pienempi resurssi riittää, kun on yhdistetty toimintoja, niin tässä me tullaan sitten sellaiseen, että miten se seura verkostoituu niin kuin ulospäin. Eli tukea tuohon löytyy niiden korkeakoulujen osalta, koska edelleenkin koen, että sitten jossain määrin se opiskelu on toinen näköjään yrittäjyyden ohella, mm. missä voit itse määritellä jossain määrin aikatauluja, niin verkostoituu sen oman alueen akatemiaan ja olympiakomiteat ja sieltä lähtee rakentamaan niitä oppilaitosten kanssa malleja. Mm. Sitten on tietysti yritykset ja toivottavasti yrityksetkin näkiset jalkapallolijat, niin kuin kuultiin roosa asenteessa, niin nehän on tosi hyviä työntekijöitä. Että mm. ehkä, ja on löytynytkin jonkin verran yrityksiä joko organisaation sisältä tai sitten yhteistyökumppaneita, jotka haluaa hyviä päteviä työntekijöitä, jotka tekee sit lyhyempää päivää, koska futajat on kuitenkin me kaikki me tiedetään se, että ne on, ne on kunnianhimoisia, ne tekee hommat, mitkä on sovittu hyvin ja, ja ne voi olla sitten urheiluuran jälkeen vaikka hyvä täyspäiväinen työntekijä, jos se on ajettu sisään urheiluuran aikana. Ja sitten voi olla tietysti toivottavasti näitä, näitä niin sitten toivottavasti vielä lisää jatkossa toki niitä nyt jonkin verran, jonkin verran. on ja sitä mittarinahan tietysti seurataan koko ajan, että kasvaisiko ne. Joo, tässä tuli tosi, tosi hyviä pointteja just tota pelaaja-arjen kuvailu, että toi kikkailu, mikä sanoit aiemmin, niin on aika hyvä, hyvä, tapa kuvata sitä ja just se, mitä se sitten tarkoittaa, kun se on niinku, tai liigan tasolla, kun jokainen pelaaja joutuu tekemään sen, lähes jokainen pelaaja joutuu tekemään sen kikkailun, niin sit se on aika helppo ymmärtää, että jossain määrin se vaikuttaa myös siihen liigan tasoon väkisinkin. Mm. Nyt just on julkaistu, se on sopimus Teneriffaa Espanjaa ja selkeä niin kuin, ja myös olit Nigerian maajokkojen mukana mukana kolmessa maaottelussa, eli kaksi semmoista aika selkeää palkintoa siitä työstä, mitä olet tehnyt pitkäjänteisesti. Jos mennään vähän niin kuin ajasta taaksepäin siihen, kun Roosa on aloittanut futiksen, niin miltä se sun pelaajapolku on näyttänyt siitä lapsesta tähän päivään asti? Öö, no lapsena se oli vähän sellaista harrastelua, että sitten ekan kerran, kun mä vaihdoin HGC Espossa niin silloin se oli vähän parempi niin kuin seura, ja sitten tuli Honka HG yhdisty, ja silloin mä pelasin, mä olin B-ikäinen, niin pelasin siellä, kunnes sitten pääsin hongannaisten mukaan tavallaan treenaamaan. Mut tota, niin, mun, tai mulla, mä oon ehkä ollut vähän sellainen myöhäinen kehittyjä muihin verrattuna, että olin vasta 18-vuotiaana sitten Junnumajussa, leirillä, enkä mitenkään ollut koskaan siinä pääkokoonpanossa, että käväsin siellä, mutta että niin kuin sen takia se on ollut ehkä haastavaa, on tehnyt vähän muita juttuja tässä välillä ja sitten nyt on jotenkin pikkuhiljaa vaan aina kehittynyt ja sitten on kyllä tehnyt tosi paljon duunia sen futiksen eteen koko ajan, niin nyt tulee sitten palkinto vihdoin, että se on tosi tosi kiva. Ja ehkä jossain vaiheessa alkoi tuntumaan, että okei, että nyt mä oon jo aika hyvä pelaaja. Että kyllä se läpimurto tulee vielä jossain vaiheessa. Joo, just noin. Ja se ei mene niin, että kaikki breikkaisiin 19-vuotiaana tai, tai, mikä mm. onkaan. Ja, ja, on paljon niitä esimerkkejä. Jos katsoo vaikka nyt huhkajankin kisajoukkue että sielläkin oli paljon, jotka vasta sit niin kuin aikuistasolla pääsekään kerran maajoukkueeseen. Mm. Että se ei mene niin, että kaikki on niin heti silloin teininä niin kuin oma ikäluokkansa parhaita, mutta just tuo on hyvä esimerkki siitä, että kun jaksaa tehdä töitä sinnikkäästi, niin sitten se palkinto tulee sitten jossain vaiheessa. Mm. Ja kyllä mä sanoisin, että se kokemus Jenkeissä, vaikka kun siellä on vähän ammattimaisempaa ö, tai aikataulu on niin kuin ammattimaisempi sanotaan sillä tavalla, niin, tota, niin se mahdollistaa sen kehityksen, että nyt mä pääsen ihan täysammattilaiseksi ja kyllä mä uskon, että mä tuun kehittymään vielä enemmän ihan vaan sen takia, että ei ole muita asioita, mistä pitää huolehtia. Mm. Joo, to oli hyvä. Toinen hyvä nosto oli mun mielestä Broosalta just siitä, että, ja Lindalta toki, toki sama, että, että, on useita eri reittejä. Mm. Ja siksi meidän pitäisi niinku pitää huoli, että niitä laadukkaita paikkoja harjoitella niin on mahdollisimman paljon. Mm. Et se oli, se oli sitten niinku Ilveksessä, että se toki näkyy tyttöjen puolella, mutta miesten ja poikien puolella, miss oli, missä oli mistä tässä näkyy nyt tämä oppiminen toisilta, niin kun siellä on niin murtautuminen hui, niin on pikkasen pidempi prosessi, koska keski-ikä on korkeampi siellä ja siellä on ammattilaispelaajia ja ulkomaalaisia pelaajia enemmän ja, ja kokonaispelämäärä on isompi, mm. niin se on, se on vaikeampaa siellä kuitenkin, niin sitten tavallaan näiden, tavallaan niin sen kakkosjoukkueen reservijoukkueen rakentaminen oli niin äärettömän tärkeä mm. asia, koska on selkeästi niitä nopeasti preikkaavia pelaajia ja, ja usein mediahuomio kiinnittyy niin niihin. Mm. Mutta sitten meillä on selkeästi ollut, että se on melkein mennyt 50-50, että puolet on niitä nopeasti eteneviä, mutta puolet on niitä, jotka tekee niinkö Roosa, niin tosi pitkäjänteisesti vuosia sitä töitä ja ratkoo niitä, niitä omia haasteita siellä, niin sitten mitä paremmin niitä saadaan pidettyä lajin parissa, niin niistä tulee sitten niitä pelaajia ja sitä kautta niiden sarjojen kokonaistaso nousee. Ja voi tulla siis vaikka sitten ihan kansainvälisen tason pelaajia maajoukkueisiin, niin, mm. niin kuin tässä on nähty. Ja sitten vaikka tämä niinku korostuu ehkä tässä meidän keskustelussa, niin sitten meillä on kuitenkin Jamie Wardi. Mm -hmm. Miesten puolella tai kantte oli nyt tuolla, että et, myös siellä että kuitenkin jos haluat huipulle niin jossain kohdassa sinun pitää tehdä uhrauksia sen urheiluuran eteen, ö, sellaisia kompromisseja, että se urheilu laitetaan edelle ja sitten olla sinnikäs, olit sä sitten nopeammin breikkaava, sit sulla voi tulla loukkaantumisia tai muita, että kaikilla mm -hmm. tulee niitä hetkiä mm -hmm. ja, ja ne sitten on varmasti siellä huipun lopulta, jotka, jotka ne vaikeat hetket niin jaksaa mennä ohi. Mutta jotta mahdollisimman monella olisi se mahdollisuus, niin se on todennäköisempää, jos meillä on niitä laadukkaita paikkoja harjoitella enemmän. Mm. ja Siksi siellä miesten puolella tämä reservijoukkueilmiö on sellainen niin selkeä. Ja sen takia tässä Palloliiton strategias halutaan niin uudistaa näitä huippusarjoja, että me saataisiin vaikka naisten ykkösestä myöskin sen kaltainen vielä lisää. Se on mennyt nyt, mun mielestä tänä vuonna se on ollut. Niin mä oon tykännyt, että se sarjan taso on mun mielestä nyt jo parantunut. Se saattanut johtua siitä, että ne tietää, että nyt sitä tiivistetään, niin kaikki on vähän skarpannu. Mm. Meidän pitää saada niitä paikkoja, missä voi harjoitella laadukkaasti niin enemmän kuin pelkkä kansallinen liika tai, tai joku B-tyttöjen joukkue jossain. Mm. Et me tarvitaan niitä enemmän ja siksi tämä sarjauudistus on, tai nämä sarjauudistukset on niin yksi väline ollut sitä kohden. Ja sitten se, että naisten ykkönen tulee myös lisenssijärjestelmän piiriin, eli vaaditaan sitten tiettyjä perusasioita, jotka on toki matalammat kuin kansallisessa liigassa, mutta kuitenkin tarkoitus, että ne parantaa sitten pelaajan arkea. Mm. Joo, kyllä. Ja sitten just, että olisi se selkeä steppi sen b ja SM-sarjan ja kansallisen kyllä. liikan välillä, koska on, tietyt yksilöt on valmiita suoraan siirtymään niin liikajoukkueeseen, mutta sitten mm. monien kohdalla on kuitenkin se, että tarvisi jonkun väliaskeleen. Ja sitä, että jos sitä ykköstä saadaan, tasollisesti kehitettyä, niin sitten se on parempi kehittymispaikka kuin ehkä se, että sit ei ole oikeasti valmis, mutta onkin liikaa on mukana eikä pelaa minuuttiikaan ja Joo. niin edespäin. Se oli mun mielestä hyvä esimerkki, tai Ruotsissa oli aika laadukas U19-sarja, ja siellä se valmennus oli melkeinpä yhtä laadukasta kuin siinä pääsarjajoukkueessa, tai siis mehän pelattiin silloin ykköstä, niin tota, mutta silti, että on samanlaiset resurssit, että nuoret pääsee treenaamaan kilpailullisesti ja ammattimaisesti, niin sitten osaa voi nostaa välillä mukaan treeneihin. Mutta just ne, jotka ei ole ihan valmiita siihen naisten tasolle, niin ne saa kuitenkin yhtä laadukasta treeniä ja se auttaa kaikki kehittymään. Et Suomessa on ehkä aika iso, just jos miettii kansallista liigaa ja miettii B-tyttöjen SM-sarjaa ja sitten naisten ykköstä, niin siinä on kuitenkin aika iso pomppu niiden välillä. On, on ja sitten vaikka se nyt on tullut monen kertaan mainittu, mutta jotenkin sitä pointtia ei voi niinku liikaa hakata se, että et niinku kaikki ei ole valmiit silloin 16, 17, 18 vuotiaana että sitten nimenomaan se laadukkaan harjoittelun ja pelaamisen mahdollistaminen niinku sille itselleen sopivalle tasolle, joka puskee riittävästi eteenpäin, mutta joka ei ole liian haastavaa vielä, että ei vaan niinku yksinkertaisesti vielä pärjää. Mm. Mites tota? sellainen teille molemmille, että miten te muistatte teidän oman valmennuksen siellä, kun te olette ollut noin 10-vuotiaana tai sitten siinä, siinä niin kuin murrosi edes ennen sitä B-tyttöä tai b mutta siinä 14-15, niin mi, mikä siinä on ollut sellaista, että, edelleenkin pelaatte? Koska meillä paljon pelaajia lopettaa siinä iässä, niin miten te olette kokenut sen vaiheen, jos vielä muistatte? Joo. Äh. <hys> no meillä oli ainakin mä muistan siinä vaiheessa me alettiin treenaamaan fysiikkaa. Ehkä tämä oli siinä, olisiko nyt 12-13-vuotiaana tai jotain, että tehtiin niin kun meillä oli siis toinen valmentaja oli entinen juoksija, niin sitten me tehtiin vähän intervalleja ja nopeutta ja koordinaatioa ja sellaista. Ja se oli tosi kivaa. Tai sille, että se on hyvä, että aloitettiin oheisharjoittelu ja fysiikkaharjoittelu siinä suht nuoressa, iässä tai kaikki ei aloita siinä iässä, mutta nykyään hän palloliittokin ohjeistaa, että pitäisi aloittaa siinä niinku tietyssä iässä. Mutta mulle se oli ainakin sellainen, minkä mä muistan ja mikä on ollut kivaa Fudiksen ohella. Mulla on jäänyt ehkä mieleen yksi valmentaja. Mä oon Epsin kasvatti Espoosta. Siellä oli tota, semmoinen kuin Heikki Laakso. Niin en välttämättä muista niin kuin yksityiskohtaiset, mitä treenattiin, mutta jotenkin semmoinen innokkuus, mikä hänellä oli, niin se sai tartutettua sen myös pelaajiin. Ja sitten jos mietitään niin kuin lasten pelaamista, niin se on ehkä, jos joku yksittäinen asia pitäisi valita, niin vaikea mun on keksiä mitään tärkeämpää kuin se into, koska jos sitä ei ole niin kuin se uran läpi, niin sitten millään muulla ei ole enää tavallaan merkitystä. Sitten ne kaikki muut laatutekijät on totta kai tärkeitä, mutta mut se niin kuin jotenkin semmoisen, ja totta kai sen pitää lähteä myös pelaajista, mutta valmentajallakin on iso, iso rooli semmoisen niin kuin innokkuuden säilyttämisessä ja, ja semmoisen ilmapiirin luomisessa, missä kaikilla on kivaa. Ja mä en tarkoita nyt kivalla sitä, että niin kuin hyvä, hyvä jehje ja mm. pelkästään, mutta se mm. osittain se kiva on sitä, että on sopivan tasoisia haasteita ja innostetaan niitä pelaajia puskemaan eteenpäin. Mm. Ja, ja niin kuin hänestä mä nimenomaan muistan sen semmoisen pallon, niin kuin, pallollisen taidon kehittämiseen sen, että niin kuin yksilön pitää olla riittävän pallovarma ja ja taitavaa, että niin kuin voi pärjätä jatkossa. Mm. Joo, et just kun puhuttiin tuosta niin pelaajan arjesta ja niistä mahdollisuuksista, kun se on se toinen, mitä juteltiin, että on siinä huipputasolla kansanliiga ykkönen ja sitten B-tytöt ja sitten kun siellä on se lukio-toiminta, mikä Suomessa on. Se on niin Hyvä, voitte toki kertoa, miten itse olette kokenut, mutta se on niin hyvä malli, kun siellä on sen koulun puolesta ne aamuharjoittelut. Ja siihen on saatu ne akatemiat hyvin nyt tuossa olympiakomitean uudistuksessa mukaan. Mm. Ja sinne me tarvitaan niitä laadukkaita paikkoja, toki myöskin mahdollisimman paljon. Mutta sitten toinen, mikä nostaa sit kokonaistasoa, niin olisi just tämä, että, että mahdollisimman paljon pelaajia aloittaisi. se on ollut kiva nyt tuo Playmakers-hanke, kun tosi monet seurat, olisiko siinä ollut 38 mukana, niin tehnyt tosi hyvää työtä ja siellä on seuroja, jotka on aloittanut niin tyttöjen toiminnan ja sinne on tullut, tullut kymmeniä ja satoja tyttöjäkin joihinkin seuroihin uusia. Mm -hmm. ja Sitten on tuo sit valmennuksen laatu siinä 10-15-vuotiaiden kohdalla tosi tärkeää että se just on, niin kuin juteltiin ihan siinä alussa, että, että jos siellä joku haluaa huippu niin sitten sit valmennetaan niin kuin, tavallaan niin kuin sellaisilla arvoilla, että huipulle tähtäminen on mahdollista, mitä säkin kerroit Linda tuossa mm -hmm. äsken, niin niin se oli, siksi oli mielenkiintoista, mielenkiintoista kuulla, että, että sitten kuitenkin se, että kaikkialla koko Suomessa se, se ää, niin toiminnan laatu nousis niin on tosi tärkeää, koska me on nyt nähty, että niihin A-maajoukkueisiin on tullut pelaajat, jotka on aloittanut pieniltä paikkakunnilta, että teillä molemmilla on tarina, missä, missä teillä on erityyppisiä seuroja eri ikävaiheessa, niin mm. sen takia se on tosi tärkeää, että niissä mahdollisimman monessa paikassa olisi mahdollisimman hyvä toiminta. Mm. Niin se nostaa sitten niiden kakkosen ja ykkösen ja kansallisen liikan tason ja A-maajoukkueen ja, ja ulkomailla pelaavien määrää sitten myöskin erittäin merkittävästi, jos tässä onnistutaan. Mm. Just näin. Nyt tosiaan vietetään tätä 50 vuoden juhlavuotta pääsarjatasolla. Siitä on niin pitkä aika, että tuntuu aika kaukaiselta ajatella niin kauas, mutta, mutta jos katsotaan vaikka kymmenen tai muutaman kymmenen vuoden taakse, niin missä on menty eteenpäin? Näytetäänkö me niin vanhoilta ja <Muhilta> <muhilta> <Joo, muhilta> kymmenen vuoden taakse? <muhilta> Mut onneksi Linda ei kuitenkaan sano, että 50 vuoden taakse <muhilta> <Se> on jo <muhilta> ehkä liian paha. Mutta <muhilta> <ja> vaikea <muhilta> hahmottaa sitä, kun nä näki tota, niitä kuvia siinä jonkin verran sieltä ihan aikojen alusta, mutta mutta se, mitä on ollut, ollut niinku, aktiivisesti mukana, niin mun mielestä se kehittyminen on niinku jopa kiihtyvää. Eli, eli jos miettii kymmenen vuotta taaksepäin ja siitä, mitä tapahtui viides vuodessa, niin se on merkittävää. Niin sit se on vielä nopeampaa ollut, mitä on tapahtunut viimeisen viiden tai jopa kolmen vuoden aikana. Ja ihan tällä viikollakin on saatu uutisia Champions-liikan niinku televisioineista. Ja, ja Chelsean kausikortit on naisten peleihin loppuun myyty. Ja, mm. ja tämän kaltaisia ilmiöitä tuntuu, että se on kiihtynyt se kehittyminen ja ei näytä siltä, että se olisi loppumassa. Mm. Ja sen takia olisi tosi järkevää, jos olisin seurassa, että siihen kannattaa nyt lähteä, koska aina ne, jotka on etujoukoissa, niin on vahvoilla. Joo, mä allekirjoitan tuon ihan täysin ja tosiaan niin no itse pelannut eka tässä sarja pelit 2005, eli 15-vuotiaana no, siinä on nyt, siitä on 16 vuotta aikaa ja niin aika paljon on ehtinyt tapahtuu, mutta ihan täysin samaa mieltä on siitä, että ne isoimmat muutokset on tapahtunut tässä, no viisi vuotta sitten oli jo niin kuin ihan täysin eri maailma, jos miettii vaikka meidän oik olosuhteita ja, ja niin kuin ammattimaisuutta siinä, miten treenaaminen on rakennettu sekä niin kuin viikkorytmin tasolla, mutta myös se kaikki tekeminen sisällöllisesti, niin on tapahtunut ihan valtavia askeleita ja sitten just nyt viimeisinä vuosina on tullut nämä kansallisen liikan brändi Suomessa ja, ja toki niin kuin jos vaikka tuo arvokisoja 2019 tämän kisat, niin siinä siitä on kuljettu aika pitkä matka siitä, kun että jos mennään siihen 50 vuotta taaksepäin, jolloin vaikka Englannissa vielä oli niinku naisten osallistuminen kielletty jollain kentillä, niin, niin tota, ihan mielettömästi asioita on mahtunut siihen, siihen sisään ja just se, se vauhti on hurjaa tällä hetkellä, mikä on niinku mahtava juttu, että, että nyt tavallaan vihdoinkin, kun on alettu panostaa viime, viime vuosina siihen niinku naistenkin pelaamaan jalkapallon kehittämiseen, niin sit niitä steppejä on otettu ja vauhdilla ja, ja on hurjaa. Mm. Mäkin kyllä allekirjoitan tonne, että mä aluksi kun olin hongassa 2012-2014 ja sitten kävin ulkomailla välillä ja tulin takaisin liigaan 2019, niin sillä välilläkin oli paljon tullut muutoksia. Esimerkiksi budjetit, seurajan budjetit on paljon isommat, nyt on enemmän resursseja – siihen valmentamiseen ja muuta. Se on ainakin yksi iso muutos. Ja myös tämä kansallisen liigan brändiuudistus, se on tuonut mukanaan arvostusta ehkä naisfudikselle. Eli nyt pelejä näytetään ruudusta ihan samalla tavalla kuin veikkausliigan pelejä ja tällä tavalla. Niin. Joo ja musta semmoinen tavallaan pieni, suuri asia on myös semmoinen kielenkäyttö, Me, jotenkin aikaisemmin kun puhuttiin jalkapallosta, niin se Oikeasti se tarkoitti miesten jalkapalloa, mutta sitä ei mainittu. Ja sitten naisten jalkapallo mainittiin erikseen, jos mainittiin, ja usein ei mainittu. Mutta nykyään niinku sekä palloliiton viestinnässä että sit medioissa niin tosi usein sanotaan vaikka, niinku, että nyt on miesten EM-kisat. Ja sitten jos on naisten EM-kisat, niin sitten se mainitaan. Mutta ai niinku, että aiemmin se oli aina, että EM-kisat ja naisten mm. EM-kisat. Mikä niinku kertoo tavallaan siitä, siitä että tai kun kuitenkin kieli rakentaa mielikuvia, mm. niin sitten, että mikä merkitys sillä on, että jalkapallo on niin kuin, ei pelkästään mieste, mm. miesten, pelaamaa. Mm. Mun mielestä oli hyvä nosto, koska se on ollut myös tervetullut uudistus. se on ollut mahtava tämä, tosiaan tämä nyt kehuttu kansallisen liigan brändiuudistus, niin, niin sit siihen liittyen myöskin tällainen, että pelaajat on ottanut myös kantaa niin kuin yhteiskunnallisiin asioihin, koska niillä on kuitenkin iso, Monet ihmiset seuraa heitä ja, ja heidän mielipiteillä on merkitystä ja se muuttaa sitten taas yhteiskuntaa, mistä Linda äsken viittasi tuohon tohon kielenkäyttöön, että miten se on muuttunut. Mm. Ja sitten taas me nähdään nyt esimerkiksi siinä, että kun Pohjoismaat on ollut tässä, tässä niin kuin tasa arvoa jos kuitenkin niin maailman mittakaavassa etulinjassa, mm. niin, niin nyt esimerkiksi niin urheilun näkökulmasta, niin EM-kisoissa niin kaikki Pohjoismaat on mukana niin, niin silloin se on mun mielestä hienoa, että ne urheilijat, mikään pakko ei ole, mutta heillä on oikeus kuitenkin kertoa mielipiteensä, se vaikuttaa yhteiskuntaan ja sitten taas käänteisesti niin se yhteiskunta vaikuttaa myöskin sit urheiluun, niin siitä tulee hyvää tällaista niinku vuorovaikutusta, joka edistää sitten, sitten myös urheilun asioita ja tässä tapauksessa sitten niinku naisten ja tyttöjen jalkapalloa. Joo, mun mielestä just se on hyvä, että urheilijat, koska niillä on iso seuraajamäärä ja jalusta, mitä voi käyttää siihen, että muuttaa maailmaa, niin mun mielestä urheilijalla on oikeus puhua myös yhteiskunnallisesti asioista, esimerkiksi rasismista ja tasa-arvosta. Tota, ehkä media on sitten välillä sanonut, että urheilijoiden pitäisi vain keskittyä urheiluun, mutta urheilijat on kuitenkin ihmisiä ja nämä samat yhteiskunnalliset asiat vaikuttaa urheilussa niin mun mielestä se on ihan positiivista, että urheilijat nostaa sitä inhimillisyyttä esiin ja puhuu niistä asioista, mitkä on tärkeitä heille. Ei ole pakko olla samaa mieltä, mutta kaikilla on silti oikeus siihen. Joo, ehdottomasti samaa mieltä. Ja just te, no ensinnäkin, että urheilu ei ole yhteiskunnassa erillinen saarke. Että kaikki ne ilmiöt, mitä on yhteiskunnassa esillä, niin on myös urheilussa olemassa. Ja siinä voi niinku urheilu olla myös, myös niin suunnannäyttäjä joihinkin asioihin, että vaikka miten nyt jalkapallossa viimeisen vaikka vuoden aikana kuinka voimakkaasti on otettu kantaa verosismiin vastaan niin kuin monien pelaajien tasolta, vaikka edelleen riittää niin kuin paljon töitä pöytään niin niin kuin kattojärjestöjen näkökulmasta, niin tavallaan, että just käyttää sitä esikuva-asemaa muuhunkin kuin vaan siihen urheiluun ja just se ajatus siitä, että urheilija ei voisi ottaa kantaa mihinkään muuhun kuin siihen urheilemiseen, niin se on jotenkin aika, aika niin kuin, no yksipuolinen, mutta sitten tietyllä tavalla myös niin kuin naivi, että ei kuitenkin tavallaan jättää huomioimatta sen, että se urheilija on kuitenkin ensisijaisesti ihminen, joka elää jossain yhteiskunnassa, ja jos on ongelmia siinä yhteiskunnassa, niin totta kai ne on asioita, jotka sitten vaikuttavat niihin ihmisiin. Hmm. Sitten jos siirretään katseet vähän eteenpäin, niin mitä kehitysaskeleita te toivoisitte näkevänne vaikka seuraavan viiden vuoden aikana, kun mietitään naisten ja tyttöjen pelaamaan jalkapalloa? On niin paljon asioita, mutta... mutta minkä itse on kokenut tosi merkittäväksi ja minkä toivois näkyvän jatkossa entistä enemmän, niin on se, että, että kun toimii erilaisissa organisaatioissa, niin sit niissä toimittaisi niin tavallaan jalkapallon eteen, ää, riippumatta nyt siitä, että onko se, onko se miesten tai e-futista tai mitä. Et, et, totta kai on eri sektoreita, ihmisillä on eri vastuuta ja eri tehtävän kuvia, mutta lähtökohtaisesti ne tavoitteet olisi yhteneviä ja se visio olisi yhtenäinen. Ja, ja, se oli ainakin silloin Ilveksessä, niin kun silloiset puheenjohtajat sitten aloitti tätä, niin se on ollut se, se kivijalka sille muutokselle, että siellä alettiin toimia yli näiden tällaisten siilojen ja sektoreiden yhdessä yhteisten tavoitteiden eteen. Ja se on niin vahvasti vahvasti sisäänrakentunut monille ihmisille se, että, että et, niinku, et se muuttui, se puhe, että ei ollut enää tyttöjen jalkapalloja ja poikien jalkapalloja, oli vain jalkapalloja, jota pelas tai tytöt tai, tai näin poispäin, niin, niin se on ollut sellainen oma kokemus siitä, että et toivoisin, että nämä organisaatiot kehittyisivät niinku organisaatioina niinku tällaisiksi samaa visioa kohti meneviksi, niinku, että tiimeinä toimitaan ja sitä kautta kaikki sektorit hyötyy siitä, mitkä sitten tietenkin sen, sen organisaation niinku, tai mitkä sen organisaation tehtävät on. Että se on sellainen, mun mielestä, mikä näkyy. Me nähdään se kansainvälisessä jalkapallossa, miten, miten nämä huippuseurat tuo niitä naisten joukkueita, ja sitten ne varmasti alkaa meneen pikkuhiljaa entistä enemmän tyttöjen toiminta ja tämän kaltaisiin ilmiöihin. Niin, niin meidän täytyy olla organisaationa tässä valmiina, ja se tarkoittaa tämän tyyppistä toimintaa siellä organisaation sisällä. Et meidän pitää uskaltaa ottaa vaikeitakin asioita esiin, olla kriittisiä tarkastella, mitkä ne tavoitteet on, mitkä on hyödyt, mitkä on haitat, sitten saada se yhteinen kuva ja sovittuu ja sitten mennä, mennä, yhtenäisesti niitä tavoitteita kohden. Ja on ollut tosi iloinen, miten se on palloliitos ja koen, että Ilväksen silloin, silloin, miten se kehittyi, niin tämä oli yksi iso tekijä, niin toivon, että, että ja Linda pelaat hik niin kyllä esimerkiksi heidän viestinnästä tämä näkyy nyt myöskin tosi vahvasti. Mm. Joo, siinä on tapahtunut iso muutos ja mä oon samaa mieltä siitä, että mä toivon, että se on se suunta myös niinku mm. laajemmin. Että on joitain seuraa, jotka on alkanut tekemään sitä, mutta et vielä, että se toimintamalli tulisi yleisemmäksi. Ja koska jos mietitään Suomen jalkapalloa kokonaisuutena, että me ollaan kuitenkin niin pieni maa tässä kansainvälisessä kilpailussa, että meidän on löydettävä ne mm. yhteiset edut tai ne, miten voidaan olla tehokkaita, jotta sitten saadaan sitä massaa kasvatettua. Mm. Ja kyllä mä näkisin, mä toivoisin seuraavan viiden vuoden aikana, että nimenomaan sitä ruohonjuuritasoa kehitettäisiin ja se lähtee seuroista ja organisaatioista. Että pitäisi olla sit selkeitä malleja, millä kehitetään sitä toimintaa ruohonjuuritasolla. Ja myös totta kai liigatasoa pitäisi kehittää ja ehkä sellaista akatemiatoimintaa tai reservijoukkueen tasoa, niin se olisi sellainen, mitä mä toivoisin, että kehitetään, mutta siihen tarvitaan toki resursseja, että olisi kiva, jos ö, ihan siis, no sponsorit lähtis mukaan, mutta myös, että junnujoukkueiden ja sitten aikuisjoukkueiden toimintaa pyrittäisiin niinku yhdistämään sillä tavalla, että et junnuista olisi kiva käydä aikuisten peleissä tai muuta sellaista, koska sen sitä kautta tulee sitä yhteisöllisyyttä, mitä sit tuo yleisöä ja mikä tuo sit sponsoreille myös etua. Kyllä ja ehkä jatkuvuutta siihen toimintaan, että jos saadaan rakennettua seuraan yhteisöllistä meininkiä, niin sit se myös tavallaan luo sellaista kulttuuria, missä sit, kun joku tulee siihen seuraan, niin sitten tavallaan opitaan siihen tavoille. Ja mm. Oliko se Ilveksessä niin, että, että oli, että ei ollut samaan aikaan junnut treenejä kuin mitä oli edustusjoukkoiden pelejä? Joo, se nosti sitä sitä tota, toki tosi paljon toimenpiteet, niin vaikea tällä aina arvioida, mikä on, niin kuin, mutta kyllä se vaikutti siihen selkeästi, että, että harjoituksia ei ollut silloin, kun edustusjoukkueet pelasivat. Mm. Ja sitten se kävi vielä niin, että joskus kun kentät oli tosi tiukassa, niin mä saatoin laittaa jonkun niin sillä, että se on tosi naftisti siinä just ennen, niin sitten mm. se kulttuuri muuttui jo sen kaltaiseksi. Et se valmentaja soitti, että löytyykö mitään paikkaa, että me, me, päästään kyllä aikaisemmin. Eli se, et, et, se, on tosi tärkeä se toimintakulttuuri, että jos me vaan tehdään asioita, asioita niin, niin se toi, kulttuuri muuttuu. Se, se alkoi tulla, niinku, tää, niinku, se, siitä tuli tosi tärkeä tapahtuma myös niille valmentajille ja sitten tietysti ne juniorit ja niiden vanhemmat tuli sinne, sinne peleihin niin määrin. Mm. Et, et, en on, et toivottavasti se jatkuu edelleenkin. Mm. Ja mun mielestä musta tuntuu, että junioripelaajille se on myös tärkeä kokemus, että pääsee sinne oman seuran aikuisjoukkueen tai edustusjoukkueen peleihin ja siitä saa sit sitä inspiraatioa jatkaa, että, että mäkin pystyn olemaan pä joku päivä tuolla. Mm. Joo ja just se niin kuin, esikuvien näkeminen siinä lähellä myös, että, että on jo niitä maailmantähtiä, jotka on esikuvia, mutta sitten ehkä myös tarvitaan ne vähän niin kuin, lähempänä olevat ja just se oman seuran edustusjoukkueen pelaaja on niin kuin, Ehkä hyvä vaihtoehto just siihen. Mm. Ehkä lisään tuohon vielä, mitä itse toivon näkeväni viiden vuoden sisällä. että Jos mietitään niin naisten jalkapalloa Suomessa erityisesti, niin, niin siihen, että sitä kansallisen liigan tasoa saataisiin nostettua, niin on äärimmäisen tärkeää se, että vähän enemmän saataisiin pelaajia, jotka saisivat niin merkittävän osan tuloistaan siitä, koska jos se pelaajan arki rakentuu niin, että joutuu olemaan koko päivä töissä jossain muualla, niin se vaan väkisin on pois siitä harjoittelun laadusta ja sitä kautta koko sen sarjan kehittymisestä. Kiitos meidän päivän vieraille Roosalle ja Markukselle. Oli tosi antoisaa keskustelua ja Roosalle tsemppiä Espanjan kentille ja, Markukselle tähän tärkeiseen palloliiton työhön. Kiva nähdä, miten se lähtee etenemään. Joo, kiitos ja Lindalle tsemppiä tuohon kansallisen liikan loppukauteen ja Rosalta odotellaan Linnan kutsua Espanjaa. Kyllä. Joo, kiitos paljon munkin puolesta, että oli hyvää keskustelua ja kiva olla vieraana. Kiitos. kiitos. kiitos.